Niin, se olisi tämän viikon viimeinen kuorma sahatavaraa satamaan, että viikko pulkassa. Mä näitä nyt 12, tää on nyt 12 kuorma tällä viikolla. Onhan näitä nyt vietykin, että alkaa tulemaan reitti tutuksi, ei tarvii enää Google Mapsin avulla mennä. Siitä luukut kiinni. Mulla on siellä se Mustangin projekti nyt sillä mallilla, että mä siitä se konetta sai purettua vähän kannen pois. Ja mä otan siitä, pääsen kotia tästä, niin pitää vähän ottaa joku pieni videopätkä siitäkin. Ei mitään, mä laitan luukut kiinni ja lähden viemään tätä rantaa. No niin, piti ensin ajaa tää Pemari tänne sisälle. Tää on tyypillinen Pemari, moottorivikavalo pallaa. Sehän ei ole vika näissä, se on ominaisuus. No joo. Joo, tässä olisi Mustangin kone tällä mallilla. Männät näyttäisi olevan ihan kunnossa, niissä ei ollut mitään, ainakaan päällisin puoli. Mutta täällä kannessa on kyllä sitten sanomista. Siellä on muutama venttiili tuommoisessa kunnossa, pakoventtiili ja 2 kappaletta on saanut vähän lämpöä. Se on niin kuin olisi hitsipillillä päästetty. Ja sitten tuo tulupan kannan tää ympärys, niin se on kanssa niinku syöpynyt tuosta, en tiedä mikä. Onko se jotenkin heittänyt kipinää minne sattuu vai mikä lie. Joo, siellä on kunnon reikä. Saa nyt nähdä mitä tälle pitää tehdä. Toivottavasti nyt ei ole sitten muuta kuin vaan nuo venttiilit mennyt, että ei ole mitään muuta. Mutta sieltä ainakin on kyllä, jos puristuspaineet on kateissa, niin tuolta on kyllä lähtenyt paineet. Mäntiissä ei ainakaan näy mitään jälkiä eikä sen kummempaa. Ne pitäisi olla kunnossa. Mutta pitää nyt ruveta katselemaan tai koneistamaan, niin ne saa. Se varmaan kun venttiilit vaihtaa, niin sitten joutuu tehdä seetitkin uusiksi. Mutta tällaista. Joo. Tässä Pemarissahan on semmonen vika, että tämä tasakaasulla ajassa niin nykii koko ajan pikkusen. Niin sitten kun kiihyttelee näin, niin se toimii ihan hyvin, mutta tasakaasulla niin koko ajan semmonen pieni nyhtäminen. Ja nyt siinä rupesi palaamaan tuo moottorivikavalo, mutta mulla ei ole testeriä, niin ei pysty vikakoodia lukemaan, mutta tässähän kävi semmonen juttu aikaisemmin tällä autolla, että tästä meni yksi suuti hajalle ja sitten kun tässä on tää on niinku suorasuihkutuskone, eli tässä on nyt pietsosuuttimet. Niin se rupesi käydä prötäämään, että siellä oli yksi pytty niinku pimeänä ja se lykkäsi hirveä se savu putkesta koko ajan ja se niinku rupesi vuotamaan se suuti. Se sai ihan älyttömästi liikaa bensaa ja mä vaan epäilen, että jos siellä on lambda-anturi mennyt, kun se tuli niin paljon raakana bensaa pihalle. Ja tällaista voi olla pian. Ja siellä on ja merän kokoiset suuttimet näissä on.
kun kuorma-auto juotiin. Ja sitten tässä oli paikallaan tuo tämmönen JP4, tämmönen viritysboksi, ja sehän niinku laitetaan ekun ja moottorin väliin tämä boksi. Ja tämä oli tuossa paikallaan silloin, kun mä tuon auton hommasin. Ja mulla oli yksi kaveri, joka niitä työkseen värkkää näiden Pemarien kanssa, niin se vaan sanoi mulle, että revi ensimmäisenä tuo pois, että tuolla saattaa rikkoa moottori. Että se jotenkin ohittaa tuo auto oma eku ja kaikki ne turvajärjestelmät, että siellä voi tulla pian vahinkoa. Kun tietysti varmaan semmonen, joka näiden kanssa osaa pelata niin, ja osaa säätää näitä, niin varmaan osaa, mutta tämmönen amatööri niin kuin meikäläinen näiden kanssa, niin mä katsoin paremmaksi reviä sen sieltä pois. Se, että kun satun pelittämään tuo auto, niin se on parempi kuin laittaa sinne suoraan omalle ekulle ajaa ohjelman. Niin. Kun siinä on kuitenkin, tuossa on downpipeit on vaihdettu ja isompi välijäähyti ja tällaista tehty. Että sieltä voisi saada aika hyvin löylyä tuosta koneesta, kun vaan laittaa sinne oikein räätälöi sinne ohjelman tuohon. Siinä kuitenkin vakionakin oli 300 heppaa tässä, että se on tuo 335 ruiskunen. Se on sillä hybriditurbolla. Niin se kyllä aika mukavan luonteinen kone kyllä, että vetää kyllä niin kuin ihan alalta vetämään, että ei tule mitään turboviiveitä, mutta niin saisi toimimaan.